No ei. No niin. Tänään katsotaan, miten upotat enemmän putteja. Moi. Mä olen Tapolan Olli ja olen PGA Pro ja näissä videoissa tullaan käymään läpi pikkusen vinkkejä golflyöntiin sekä tehdään haasteita ja muita hassutteluita. Tervetuloa seuraan. Okei, tänään katsotaan vähän miten sä upottaisit enemmän putteja. Jos me laitetaan amatööri ja ammattilainen tuohon vierekkäin, niin mikä ero tuossa puttaamisessa heillä on, on se, että amatööri ei keskity oikeastaan siihen, mihin se pallo lähtee, mihin linjaan se lähtee. Ammattilainen pitää huolta siitä, että se pallo pysyy, lähtee siihen linjaan, mihin se haluaa. Se on yksi putin tärkeimmistä niin kuin tehtävistä, että sä lähetät pallon tiettyyn linjaan, haluamaas linjaan. Miten sä sitten teet, on se, että sä valitset siitä linjalta, eli eka sä luet viheriöltä, luet sen putin, eli pallo, lippu. Nyt mä näen, että tässä on pieni kallistus tonne oikealle, jolloin mun täytyy tähdätä reijän vasempaan reunaan. Piirrät suoran viivan reijän vasemmasta reunasta palloon, otat linjalta noin 30 sentin päästä maksimissaan tosta pallon edestä jonkun pisteen. Nyt mä löydän, tässä on tämmönen ruskea piste, sen oikea reuna, niin menee mun puttilinjan. Mä löysin sen siitä. Mä menen pallolle. Mä asettelen ton putterin sitä kautta, että mä pistän sen tohon ruskeen läntin oikeeseen reunaan. Näin, nyt se on asetettu. Sitten mä otan jalat. Ja nyt mun ainoa fokus on siinä se, että mä lähetän ton ruskeen läntin oikealta puolelta ton pallon, koska siinä menee se mun puttilinjani. Asetan putterini huolella siihen, näin. Ja pidän huolta, että se pallo menee ton ruskeen läntin oikeasta reunasta. Linjaa keskityt siihen, niin sun pallo pysyy linjassaan ja sä upotat enemmän putteja, ettei käy näin. Ai ai ai, nyt jännittää, meneekö pallo reikää? Ai ai, meni ohitte. Eli eihän mä nyt tiedä yhtään mitä tuossa tapahtui, kun mua kiinnosti se lopputulos, enkä mä tiedä lähtikö se linjaan mitä tapahtui.